Yellow, yellow. Eipä aikoihin tullut mikrofonia testailtua ja taas testataan. Razerin Seireen V3 Chroma tupsahti testiin. Ja kyseessä on siis tämmönen pääsääntöisesti striimaukseen ja muuhun äänen tallentamiseen tarkoitettu RGB-valoilla varustettu mikrofoni. Razerilla on aika paljon näitä RGB-valaistuja juttuja, johon tämä Chroma tässä viittaa. Ja paketissa tulee mikrofonin lisäksi mukana 2 metrin USB-kaapeli USB-A:sta siihen. Ja sitten tärkeä tuoteinformaatio-opas. Product requirementsit pitää sisällään nimenomaan USB-liitännän ja Windows 10 tai Windows 11 varustettu PC-tietokone. Softaa varten toki internetyhteys vaaditaan, koska sehän ei nykyään enää tule mukana. Eli meikäläisille perus Mac-miehille niin varmasti osa ominaisuuksista ainakin jää kokematta. Liittyy varmasti tähän RGB-valon tarkempaan personointiin ja sitten äänentason detailisäätöihin. Mutta ei se mitään. Onneksi on mahdollisuus käyttää myös Windowsia, niin päästään kokeilemaan. Katsotaan ensin, mitä tätä paketista löytyy. Okay. Tämä on se tärkeä opas. Mikrofoni tuntuu yllättävän kevyeltä. Näyttää yllättävän tältä. No, täällä on yksi hantaakin edessä. Ei ole painonappi, mutta on tasonsäätö. Tuntuu olevan täysin digitaalinen. Tässä ei ole mitään endpointteja. Sitten täällä on takana 3,5 mm plugi. Veikkaisin kuulokkeita varten ja sitten USB-C-liitäntä. Jes. Ja täältä löytyy sitten tämä jalan pohjasta tämä normaali jalustakierre, että sen saa sitten esimerkiksi sellaiseen mikkiständiin kiinni. Ja sama kierre löytyy myös itse mikrofonin pohjasta, jos haluaa vetää sen suoraan siihen kiinni. Ja tästä nämä sivuruuvit pyörittämällä, niin sen saa sitten otettua tämän varren tästä pois. Tämä on muovia. Sitten paketissa on vielä pyöreä asia, joka on pöytäjaluston istukka. Rullaillaan se siihen kiinni. Noin. Ja sitten täältä löytyy myös se USB-A:sta C:hen. Aika monessa koneessa rupeaa olemaan C molemmissa päissä jo. Tuntuu ehkä vähän vanhanaikaiselta, että on A:sta C:hen, mutta on nyt kuitenkin. Ehkä tämä on varmempi vaihtoehto. Pöytäkoneessa nyt ainakin on USB-tä vielä aika paljon käytössä. Yes. Ja katsotaan sitten asennellaan toi Razerin Synapse-softa, jolla pystyy tätä tarkemmin ohjailemaan. Ja testaillaan vähän, että mitä nämä valot sanoo ja mitä, minkälainen se äänenlaatu sitten on. Se on kuitenkin aika tärkeä tässä mikkihommissa. No niin, katsotaan. Jos tykätään piuha kiinni. Sieltähän tuli mielettömät valoefektit heti meidän iloksemme. Hienoa sokeria. Okei, täällä on yläpäässä tämmönen pieni nappi, mistä pystyy sitten mutettamaan mikkiä. Ja sen lisäksi siitä pystyy täppäilemällä pistää valoja kokonaan pois päältä. Ja sitten täällä on myös vaihtoehto sille, että pystyy kierrättämään näitä eri valoasetuksia. Siinä oli muistaakseni 4 eri sykliä, minkä välillä se vaihtelee. Nythän se näyttäisi reagoivan minun puheeseeni myös aika vahvasti. Eli tämä on tämmöinen vähän spectrum analyzer-meininki. Sitten täältä löytyy ihan perusvihreitä ja sitten näitä erilaisia väriskaalasykähdyksiä. Mutta joo, mennäänpä siihen olennaisimpaan, eli tämän käyttöön sitten tietskarin kanssa ja äänen laatuun. No niin, ja kokeillaan sitten vähän äänityshommia. Nyt on tosiaan, kun mikrofoni on tietokoneeseen kiinnitettynä, ja tässä on tämä säätöpulikka tässä edessä, niin tästä pyörittämällä voi sitten tätä gainia, input gainia säätää, ja tämä mikrofoni näyttää sen tässä sitten tällä värillä, että mikä on
äänen taso, eli punaisella se on minimissä ja sitten pyörittää vihreälle, niin se on täysillä. Ja sitten samaten, jos sen tosiaan pistää mutelle tuosta päältä, niin sitten se muuttuu punaiseksi sen jälkeen. Mutta pidettäköön sitä nyt tuossa täysillä. Nyt päästään sitten vähän testailemaan. Mulla on tässä tämä DJI:n Microphone 2 tässä omassa rinnuksessa kiinni. Ja nyt jos vaihdetaan ääni sitten tähän Razorin Seireen Chroma V3, niin ääni kuulostaa tältä. Eli tässä nyt voisi kuvitella, että mä esimerkiksi tässä nyt sitten pelailen ja selitän, että mitä tässä pelissä kovasti paljon tapahtuu. Se, mistä nyt jotkut oli vähän nokkaansa koputtanut tuolla internetissä tämän mikrofonin suhteen, on se, että ilmeisesti aika kovaa tulee niin kuin peliäänet, näppäimistön hiiren äänet tästä läpi myös samalla, jos tätä käyttää. Mulla nyt ei ole mitään mekaanista niksunaksunäppistä, vaan tämmöinen ihan mäkin oma suhteellisen niin kuin vaimealla äänitasolla varustettu näppis. Mutta koitetaanpas nyt sitten, jos mä tässä nyt vähän napsuttelen hiirtä näin. Tämä on Logitechin MX Master, ei Silent-versio. Sitten täällä on hirveän mieletön VASD-hakkaus menossa. Anteeksi nuoriso ja muutkin ihmiset. Mä oon tippunut kärryltä jo ajat sitten. Viimeksi lukiossa pelasin jotain Counter-Strikea ja huonolla menestyksellä silloinkin. Mutta jos kuvitellaan, että mä tässä selitän nyt, että vitsi soikoon, kun on nyt intensiivinen pelisessio menossa ja sitten mulla on näin. Noin. Nyt voidaan todeta, että miltä se kuulostaa. No joo, nyt kun tuota matskua tuossa vähän kuuntelin läpi, niin pitää kyllä paikkansa, että jos mikrofoni on tässä pöydällä ja sitten samaan aikaan pelailee, napsuttelee ja puhuu, niin kyllähän ne sieltä läpi tulee. Sen lisäksi ei pelkästään niin kuin se hiiren ja näppäimistön näpäytyksen ääni, vaan jostain syystä siihen tuli semmoinen niin kuin lisäksi semmoinen pieni kumina, mikä ilmeisesti jotenkin tästä rungosta kantautuu tänne sisään. Eli siinä tuli semmoinen niin kuin pieni kaiku niihin ääniin, vähän niin kuin olisi jollain johonkin isoon koteloon kolkutellut samaan aikaan. Joten uskon nyt tässä vaiheessa sitten kollega-testaajia sen suhteen, kun sanoivat, että tämä mikrofoni toimii parhaiten siten, että laittaa sen semmoiselle boomille tuohon niin kuin työpöydän päälle, niin että se ei ole suorassa yhteydessä tähän pöytään. Esimerkiksi mulla on aika tukeva tämmöinen massiivipuinen pöytä tässä, ja tässä on vielä tämmöinen nahkainen iso matto päällä, niin luulisin, että ei tästä nyt hirveästi kaiju kantaudu mitään läpi, mutta pikkusen kyllä tulee läpi. Eli se piti kyllä paikkansa, että äänet kantautuu jonkun verran tuolta rungon kautta lävitse, mutta muuten mikrofoni kuulostaa kyllä mielestäni oikein hyvältä ja varmasti soveltuu tähän. Ja nyt tässä, vaikka avasin sen tässä paketista, niin olen avannut sen jo aiemmin ja testaillut sitä sekä erilaisissa Teams-paltsuissa että sitten verkkopeleissä, ja olen huomannut, että ääni on kyllä varsin selkeä ja toimii hyvin kaikenlaisiin peleihin soveltuen. Tähän maksaa noin 150€, ettei tämä mikään halpa kampe ole, mutta ennen kaikkea, jos nyt tälle niin kuin visuaaliselle ulkoannille laskee arvoa, niin onko se sitten paljon vai vähän, se on ehkä subjektiivinen asia. Mutta siis onhan tämä makeen näköinen mikrofoni näiden valoefektien kera, ja sitten sen lisäksi tämä ei ole niinku kohtuuttoman suuri, tämä ei vie niinku kallisarvosta pöytätilaa mitenkään hirveän paljon. Mutta katsotaan vielä, että mitä tuolta Razerin softasta löytyy sitten näitä personointivaihtoehtoja. Yes, eli nyt kun tämän Razerin Synapse-softan asentaa ja tänne kirjautuu, niin mikrofonin kytkennän jälkeen tämähän täältä sitten löytyy. Ja täältä löytyy nyt sitten vaihtoehtoja. Eli pystyy vaihtamaan, että mitä tämä etuhantaakin tekee. Säädetäänkö siitä äänenvoimakkuutta kuulokkeille tai sitten mikrofonin ääntä, äänen tasoa. Ja eli gainia pystyy tuosta sitten säätelemään. Sitten on tämä mute-button, missä lukeekin, että yhdellä täppäyksellä menee mutelle. Sitten kahdella voi tätä kroma-efektiä vaihdella. Ja sitten kolmella voi pistää sen kokonaan pois päältä, sen kroma-efektin. Sitten täältä löytyy mikrofonin äänen tasolle vielä lisäksi tämmöiset ihan hyvin tarkat liuut. Eli on mikrofonin ääni, sitten on
kulkeääni. Sitten on vielä monitorointisäätö erikseen. Ja sitten täältä löytyy sample ratein valinta. Sitten on vielä high pass filter, että pystyy vähän rajaamaan korkeita ääniä. Ja sitten on advanced gain settings. Voi pistää digitaalisen gainin rajoittimen tai sitten automaattisen gainin kontrollin päälle. Yes. Sitten löytyy stream mixeri, millä pystyy sitten säätelemään oman striiminsä äänen tasoja suhteessa mikrofoniin ja muuhun. Ja sitten tietysti tämä kaikista tärkein juttu, eli tämä itse valotehosteiden säätö. Eli täältä löytyy sitten erilaisia, on tämä audiometer-vaihtoehto, mikä sitten äänen tason suhteen säätää. Sitten on breathing, eli värihengitys, ja täältä pystyy sitten valkkaan, että jos haluaa vaikka sinisestä vihreeseen, niin sen saa täältä sitten asetettua. Siihen on myös random color-vaihtoehto, mikä onnistuupi. Sitten voi valita erikseen sille mutelle oman väriin. Sitten valot menee pois päältä näytön sammumisen mukana, mikä on kätsyä. Ja sitten on vielä nämä mikrofonin ja kuulokkeiden indikaattorien erikseen. Yes. Sitten täältä löytyy tosiaan tämä Chroma Studio, joka onkin sitten ihan omanlaisensa prokkis. Täällä on aika loputtomat määrät vaihtoehtoja sitten tämä mikrofonin säätämiseen sitten miten haluaa. Täältä pystyy sitten heittämään näitä valmiita efektejä suoraan kehiin. Mä haluan piirtää tänne vaikka, painan tuohon vihreän, niin tapahtuuko jotain. Tänne punaisen. No, kyllä. Nyt tänne tuli vähän punaista ja sinistä. Oho, nyt täällä on jo punaista ja vihreitä ja sinistä. Kaikenlaisia värejä. Sitten jos mä haluan pistää tulta vaikka tohon ja tonne. Okei. Joo. On hieno. Mä en ehkä ole ihan siinä mielentilassa, että mä kokisin, että tää on nyt niinku parasta ikinä, mutta onhan tämä tämä on hienoa. Tavallaan tässä niinku konkretisoituu se, että painelet ATK:lta jotain nappuloita, niin sitten ne niinku vaikuttaa tänne. Tämä on vähän niin kuin harjoittelisi robotiikkaa. Näin, nyt pitäisi mennä sitten kokonaan tulille. Ja niinhän siinä kävi. Sieltä tuli kokonaan pelkkää tulta meille. Kyllä, kyllä. Ja siis tässähän nyt varmasti on ajatuksena sitten se, että kun se on useampia laitteita, niin pystyt tekemään sellaisen hienon koosteen tästä eri laitteet eri paikkoihin ja sitten niihin eri efektejä siten, että ne synkkaa hienosti yhteen. Summa summarum, sen pituinen se, ja tällainen on Razer Seireen V3 Chroma mikrofoni. Maailmasta ei mikrofonit lopu, mutta tämä on ihan nätti LED-valoilla varustettu kohtalaisen hyvän kuuloinen mikrofoni, joka ehkä asettelun ja tuon gainin säädön suhteen vaatii pientä hienosäätöä, että sen saa toimia parhaalla mahdollisella tavalla, mutta sitten kun se toimii, niin ai ettien, että hyvältä vaikuttaa.